Moi. Lähtisit sä tanssiin? Tanssimahan. Niin. No lähethän. Tanssithan. Jutelhan vähän. Mennään sinun tykö. Soitelhan seuraavana päivänä. Ihastuthan. Alethan olemaan. Se on ekan vuoden mahtavaa. Toisen siinä ja Hilkula. Missä nythän kuitenkin, kun sulla kello tikittää. Mie pääsen tehtaalle. Tehen tuplavuoroa, että saahan kämppä maksettua. Siellä valvot Kläpin kanssa. Vieraannuthan toisistamme. Tehas siirretään Brasiliaan. Pankki myypi asunnon pilkkahintaan. Mie alan taas juomaan. Siellä lähet, kun et kestä sitä ryyppäämistä ja mie menee hirteen. No ei sitten. Älä nyt. Hyvä biisi.